tahdot päästä määränpäähän, härmän liikenne on nyt oiva valinta sun päästä perille. Kuljettajan vastaan ottaa kaikki hymyillen. Tervetuloa kanssamme mukavalle matkalle. Härmän liikenne. Se vie sut perille. Jos tahdot päästä määränpäähän, härmän liikenne vie sut takuu varmasti ja turvallisesti. Tasa-arvo, avoimuus ja matkan mukavuus, ne löytyy aina sieltä, missä härmän liikenne. Härmän liikenne. Se vie sut perille. Määränpäähän pääset aina perinteisesti. Matka taittuu pramiasti ja herraskaisesti. Maisemat ne piuhaan vaihtuu, tiet ja reitit muuttuu, sillä räätälöidyt reissut meiltä myöskin onnistuu.